Elisa EPP tunnusten luonti työntekijän oma Elisaan. Pääkohdat, kun työliittymä on Elisalla. Kirjaudu työntekijän oma Elisaan. Valitse kirjaudu, jos sinulla on jo henkilökohtainen oma Elisa-tunnus olemassa. Valitse luo uusi tai palauta unohtunut Elisa-tunnus, kun luot ensimmäistä kertaa oma Elisa-tunnuksen. Tunnistaudu vahvasti pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Luo tunnus ja salasana. Täytä omat tiedot. Näitä tietoja hyödynnetään esimerkiksi, kun Elisa lähettää sinulle viestiä yrityksesi käyttämistä palveluista. Vahvista omat tiedot. Vahvistuslinkki lähetetään sähköpostiosoitteeseen. Kirjaudu tunnuksilla työntekijän portaaliin yritykselle.elisa.fi/työntekijä. Pääkohdat kutsun kautta, kun työliittymä ei ole Elisa-operaattorilla. Kirjaudu työntekijän oma Elisaan kutsun kautta. Valitse kirjaudu, jos sinulla on jo henkilökohtainen oma Elisa-tunnus olemassa. Valitse luo uusi tai palauta unohtunut Elisa-tunnus, kun luot ensimmäistä kertaa oma Elisa-tunnuksen. Tunnistaudu vahvasti pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Luo tunnus ja salasana. Täytä omat tiedot. Näitä tietoja hyödynnetään esimerkiksi, kun Elisa lähettää sinulle viestiä yrityksesi käyttämistä palveluista. Vahvista omat tiedot. Vahvistuslinkki lähetetään sähköpostiosoitteeseen. Kirjaudu tunnuksilla työntekijän portaaliin yritykselle.elisa.fi/työntekijä. Kun luot kutsun kautta oma Elisa-tunnusta, se näyttää tältä. Huomioi, että se on voimassa 14 vuorokautta, linkki on henkilökohtainen ja käytettävissä vain kerran. Tarvittaessa saat uuden linkin yrityksesi oma Elisa-pääkäyttäjältä. Luodaan nyt työntekijän oma Elisa-tunnus. Aloitamme tästä. Tunnistaudu mobiilivarmenteella tai omilla pankkitunnuksilla. Tunnistautumisen jälkeen tunnus kannattaa luoda henkilökohtaisella sähköpostiosoitteella työsähköpostin sijaan, jos vaihdat joskus työnantajaa, tunnus on jo olemassa. Täytä sähköposti, salasana, puhelinnumero ja luo tunnus. Kirjoita tähän kohtaan matkapuhelintyö, sähköpostityö. Elisa hyödyntää näitä yhteystietoja, kun laittaa sinulle viestiä yrityksesi käyttämistä Elisan palveluista. Elisa lähettää sinulle vahvistuslinkin sähköpostiosoitteeseesi, vahvista linkki ja jos vahvistusnappula ei toimi, kopioi URLi selaimen riville ja paina Enteri. Ja tämän jälkeen sähköpostiosoitteen vahvistaminen onnistui. Ja olet luonut Elisa-tunnuksen. Jos yrityksesi työliittymän operaattori on Elisa, lisää liittymä tästä linkistä. Lisää laite ja liittymä. Lisää puhelinliittymä, kirjoita työpuhelimesi numero ja paina seuraava. Puhelinnumeroosi saapuu vahvistuskoodi tekstiviestillä. Näppäile vahvistuskoodi ja vahvista. Tällä toiminnoilla kaupan laitelistat tulevat näkyviin ja näet esimerkiksi oman työliittymäsi PUK-koodin. Tarkista nyt omat tietosi ja jos haluat vaihtaa asiointikieltä englanniksi tai ruotsiksi, kaikki viestintä ja tiedotteet saapuvat sinulle englannin tai ruotsin kielellä. Työntekijän portaalissa sinulla on käytettävissä asiakaspalvelu-chat.